hoitajaksi oli se, että minulla oli isovanhempi, minun isän äiti Rea, joka oli Roihuvuoden vanhainkodissa, ja minulla oli tapana isän kanssa mennä ja 5 tyttöä minun äiti, niin kuplavolkkarilla ajaa sinne Roihuvuoreen ja katsomaan mummia. Sanottiin mummiksi. Ja mummi oli käärityneenä siellä hyvin pienenä. Ja koin hirveän vaikeana ne tilanteet, koska koin hyvin avottomaksi itseäni, että me mennään katsomaan mummia, joka on siellä peikan alla, pää näkyy. Ja hänellä oli aina niin kuin tuppa piilossa. Mä en tiedä minkä takia siinä oli niin kuin huili. Oliko se hänen oma tahto tai mitä. Hän ei paljon puhunut siitä. Mutta niin ne oli koskettavia hetkiä. Silloin oli 70-80-lukua. Ja mä itse lähdin sitten kuitenkin ulkomaille lisäoppia saamaan vähän maailmasta. Kävin aupailuna 19-vuotiaana Itävallassa koko vuoden. Ja siinä aikana sitten rakas mummi nukkui pois. Se oli mulle tuskan päivä. Mutta vuodet vieri eteenpäin ja mä oon valmistunut vasta 92. Ja en olisi aikaisemmin edes kokenut saavani sellaista valmiutta ryhtyä hoitamaan muuta. Hän itse oli sairaanhoitaja, hyvä leikkaussalinhoitaja. Hän on nyt siellä taivaan reillä. Ja mä tunnen suurta vetoa vanhuksiin. Mä oon tuntenut aina vanhempiin ihmisiin arvostusta, mitä tässä maassa tällä hetkellä tarvitsee. Asenteet on ne, jotka tätä maata voi pitää. Hyvät asenteet, jotka tarvitaan. Mä oon pitänyt luentoja myös jalkahoitokoulussa, koska mä oon myös jalkahoitaja. Mulla on yritys ollut, joka nyt on tauolla sattuneesta suista, kun kädet ei riitä kaikkeen. Ja mä oon tykännyt työstäni ja mä ohjaan myös opiskelijoita noin 15 vuotta, antanut näyttötutkintoja, ollut Suomen lähihoitajatutkintoa myös kehittämässä. Että mä oon tämmönen ihminen, joka todella on tykännyt työstä, jota mä vielä haluan jonkun aikaa varmasti jossain määrin tehdä jossain muodossa. Ja nyt mä pyydän teitä ottamaan läheistä kiinni, kuka osuu kohdalle, eli käsi kädessä otatte kiinni ihmistä, joka on teidän vieressä. Just noin. Se tuntuu aika hyvältä. Ja miksi se tuntuu hyvältä? Yhdellä sanalla on se, että siinä on ihoa vastaan. Siinä on toinen ihminen, vaikka te sitä tuntis, vaikka se sanoisi teille päivää. Nykyisinhän me ollaan infektiokammosia, me ei sanota päivään, koska pöpöstä kyllä. Mutta vaikka käsinen kädessä ulkona, niin ei, se tuntuu kivalta. Ja sitten siinä kun te tervehditte toisianne, niin, mutta jos te ihailette tuota taulua, mikä tuolla on, ja samalla veivaatte sitä kättä sinne, toinen miettii, että irrotan jo, niin te voitte miettiä, että mitä se miettii, että onko se siinä läsnä vai ihaileeko se sitä taulua. Vai miettiikö se ruokaostosta, mihin se on menossa kauppaan. Kaikki nämä vaikuttaa siihen kohtaamiseen. Katsokaa sitä naapuria oikein silmiin ystävällisesti ja hymyiltä. Eikö tunnu hyvältä? Tästä on kyse just siitä, mitä me tarvitaan sinne Aurora-kotiin. Mä oon osastolla töissä siellä uusimmassa tiilitalossa. Se on komea tiilitalo. Moni ei tiedäkään, miltä se näyttää sisältä. Se on aika hulppeen näköinen. Siellä on valtavan hyvät tilat. Ennen kuin sinne tuli yksikään asukas, niin sinne laitettiin tilat siihen malliin, että siellä menee kattonosturi pitkin kattoa, että saadaan asukkaita nostettua sängystä ylös ja tuoliin. Koska Espoon visio ja elä- ja asumeininki alkaa olla myös meidän puolella Aurora-kodissa, että ihmiset saa sitä, on kiinni tässä elämässä, vaikka päivällisellä tai aamupalalla jopa nostetaan tuoliin. Mutta niin kuin tiedätte, media ja radio paukuttaa koko ajan siitä, että ei ole resursseja ja resursseja. Se on totta. Resursseja on hirveän vähän. Kysymys on siitä, ketkä siellä on töissä. Eli se laadukkaat hoitajat. Heterogeeninen ryhmä, missä mä oon töissä, se on monikansallinen, meitä on 13 kansallisuutta. Siellä ei ole työkieli ainoastaan suomi. Siellä on suomi, ruotsi, englanti. Joskus mä oon ollut ainut hoitaja, joka puhuu suomea, ja sitten mä oon myös kielen kääntäjä siinä samalla. Eli kysymys on hyvin vaativasta ammatista. Välillä mä soitan sitten apua, että mä saan esimerkiksi sänkyä juuttunut, että kattonosturi ei toimi tai jotain muuta mekaanista apua. Mutta meidän kädet ja me itse lähihoitajat, sairaanhoitajat, meidän se tarve, mitä me siellä ollaan, niin se on suurempi. Meidät vedetään hihasta. Ellei me vedetä se ainut tai kaksi, jotka kävelee siellä
siellä niin käytävällä, niin se on omainen, joka soittaa, että miten se meidän pappa jaksaa. Ja vapaaehtoistyöntekijä on siellä niin kuin tilaus tällä hetkellä menossa, että saisi molemmille puolille, sekä muistisairaiden puolelle pihlajaa, joka on 16-paikkainen, joskus on ylipaikoillakin sattuneesta syystä, kun kova tulku on osastoilla. Muistisairas ihminen tarvitsee yhtä lailla läheistä, yhtä lailla kuin kävelevä, hyvin kommunikoiva, hyvin orientoitunut tähän maailmaan. Häntä ei saa sulkea sinne yksikköön, unohtaa sinne. Meidän osastolla ja muuallakin, sillä koko Aurora-kodissa on paljon ihmisiä, jotka minä sanon ihan näin meidän kesken Superin ylijohtaja sanoin, että monet meidän vanhukset on siellä säilössä. Se ei saa kuulostaa näin. Tämä pitää kääntää sillä tavalla, että me saadaan niin kuin näkyvyyttä enemmän, että ihmiset ulos sieltä enemmän. Ja vapaaehtoisille on sellainen tilaus, että saadaan niin kuin ihmisiä ulos sieltä. Puhutaan ulkoilusta, se oli yhteen aikaan mediassa, että käytettiin vertausta, että jopa vankilassa ihmiset saa enemmän ulkoilua kuin vangit saa enemmän ulkoilua kuin vanhainkodissa. Se on aivan totta. Meillä ei käsiparit riitä siinä, että me saadaan työt tehtyä aamuvuorossa, niin ei siinä viimeiseksi tulee mieleen se, että me lähdetään ulkoiluttamaan vielä ihmisiä. Hyvä, että pysytään hereillä, kun annetaan raportti iltavuorolaisille. Tämä on täyttä totta ja näin se ei saa olla. Me tarvitaan sinne just tätä läheisyyttä ihmisille, jotka on siellä. He eivät pysty itse liikkumaan ja muuten tarvitsevat apua. Ja vapaaehtoistyöntekijä, kuka sinne tulee, niin kannattaa ottaa yhteyttä osastoon ihan, siellä on kuka tahansa, joka on töissä, joka hoitaa, joka tietää meidän asukkaista, niin on velvollinen niin kuin kertomaan, minkälaista asukasta siellä on. Pitää olla niin kuin valmistautunut, mihin menee, ettei vaan mennä, kun mä nyt tänne tuli jotain aikaa niin kuluttamaan. Okei, se voi olla jollakin se ainut, että kunhan saa jotain tekemistä, mutta kyse on siitä, että sä menet kohtaamaan ihmisen, joka on loppuelämänsä siinä meidän Aurora-kodissa. Eli tarvitaan semmoista läheisyyttä ja semmoista motivaatiota näille vapaaehtoisille, semmoista oikeaa asennetta. On tärkeää, että ei tarvitse katsoa aikaa tänään tunnin, ja jos mä sovin teille vaikka enemmän kuin tunnin, ja sitten pelaa tämän ihmisen kanssa niin tietää, että kuulostella vähän. Sitten voidaan tehdä sinun kaupat voidaan olla niin kuin lähellä. Ja sen ei tarvitse olla mitään sirkustemppujen tekemistä, kun sinne mennään vapaaehtoistyöntekijöille. Siinä ei tarvitse järjestää mitään valtavia ekstra juttuja, että mennään sitä ja tätä, vaan se on normaali kanssakäymistä. Me hoitajat ollaan niin kiinni niissä perustehtävissä, että mä inhoan itse sitä sanontaa, että odota hetki ja tuun kohta. Ihan kohta. Mä en voi sietää sitä sanoa, mä sanon ihan kohta. Eli kaikki tarvitsee sitä läheisyyttä. Ja Aurora-kodissa se on nyt ollut noin 9 vuotta tämä uusi puoli, niin siellä on upea juhlasali siellä alhaalla. Niin sitä käytetään niin kuin vuokkokerho, siellä on konsertteja, erilaisia tilaisuuksia, jopa tanssiesityksiä, niin vapaaehtoisilla olisi siinä hyvä sauma viedä meidän asukkaita sinne. Ihan reippausta vaan ja nuoret myös mukaan tähän, ihan vaan, että ei tarvitse pelätä, vaikka 2 vapaaehtoista nuorta yhtä aikaa. Ja joillakin ei ehkä ole ollenkaan tämmöistä niin kuin omakohtaista vanhuskokemusta. Ei ole isovanhempia, jotka on niin huonossa kunnossa, ei ole koskaan nähnyt niin sairaita. Se varmaan niin kuin avaa silmät, kun tulee sinne. Ei tarvitse sitoutua mihinkään ihmeelliseen. Se on hyvin semmoista arkista juttelua. Se on niin kuin, ei tämä mikään peikko, vaan tätä olisi yllin tätä vapaaehtoistyöntä. Se olisi ihana, kun sinne suhaisi ihmisiä, että nyt tuli tämä ja nyt tuli tämä ja nyt mennään kanttiiniin. Ja sitten vaan kunnolla informoi henkilökuntaa, että tämä on normaalia, tämä on niin normaalia elämää. Koska ei kukaan halua tulla itseensä potilaiden ja asukkaiden puolesta. Kukaan ei halua, että hänet hylätään. Se sairaus jo itsestään jo leima monen meidän asukkaaseen. Kivut, pelot, kuoleman pelot, että hänet unohdetaan, ei välitetä. Ja muistisairaala se on, he unohtaa syödä ja muuta, että se on niin kuin
monenlaiset jutut. Tämä on niin iso pallo, että mä tulen tähän puhumaan 20 minuuttia, että mä voisin puhua vaikka 3 tuntia. Mutta niin se, että jokainen, joka tulee sinne, niin ottaa sen ihan niin kuin tosissaan. Se voi olla ensin sokeraa, koska sieltä voi tulla, koska jos menee sinne esimerkiksi näihin yhteisiin tiloihin, niin siellä voi joku muu kommentoida, kun sä kysyt joltain, mitä kuuluu, niin toinen vastaa, hyvä kuuluu. Vaikka sä pohdistit sen kysymyksen just tähän lyhyydelle. Se toisella on niin tarkka kuulla, että sä niin kommunikoit sen toisen kanssa, kun sä kysyt siltä toiselta, puhutaan muistisairaiden puolelta pihleiltä. Mutta niin kuin apuvälineistä puheen ollen, siellä on ihan apuvälineet, siis ihanat, miksi mä sanon ihanat, kun ne on hyvät. Ne on ihan paljon luokkaa. Sinne on tuotu geriatrisia tuoleja näistä tämmöisistä pisteistä, mistä sinne saa tilattua. Eli apuvälineet on viimeisen päälle, ei mitään estä ottaa. Pyytää hoitaja aluksi, että mä lähtisin nyt Motin kanssa ulos tuonne Aurora Kalamsinin puistoon. Eli puitteet on aivan ihana. Niin tulkaa sinne vapaaehtoiset ja kertokaa se muillekin. Laittakaa se sana kiertämään, koska näissä meidän ihmisissä, meidän vanhuksissa, meidän iäkkäissä ihmisissä, ikäheitä oli 65 lähes 95, niin siellä on historiaa, siellä on tarinoita. Miksi me ei anneta niin kuin heidän ihmisten elää sitä elämää, mitä he haluaisivat elää? Ei me tulla puhumaan heidän painekaalaamista tai päänsärystä tai Parkinsonista, me tuodaan sitä jotain sieltä ulkopuolelta. Ja mikä estää vaikka ottamaan niin kuin lapset mukaan sinne esittää lauluja välillä tai tämmöistä. Siitä ei tarvitse tehdä niin paineita, vaan se laatu just, että mitä se on, niin se on just sitä, mitä siellä tarvitaan. Ja semmoista laadukasta kanssakäymistä, semmoista, mikä tuo iloa. Ei sinne tule surkuttelemaan toisten vaivoja, vaan se sairaus on sairaus, mutta ihminen on kokonaisuus. Ja silloin siihen tulee nämä just hänen omalle revirille menoa ja sitten tehdään sinukaupat sitä ennen. Ja osaava henkilökunta osaa myös kertoa joitakin asioita kyseisestä asukkaasta. Ja kemiat kohtaa tai sitten ei kohtaa, sitten voidaan muuttaa sen kemialakkeja. Sitten voidaan hienovaraisesti keskustella. Ja kaikkia, jotka siellä käy, ja tulee tämmöisiä niin henkilökohtaisia juttuja, niin täytyy sanoa sitten, että on se salassapitovelvollisuus. Ne asiat, mitä siellä kerrotaan sinulle, vaikka jostain ihan traagisista tai koomisista tarinoista sulle vapaaehtoistyöntekijälle, niin ne pitää pysyä sinun sisällä. Ja niin mielellään siellä kahvippannu sitten porisee, jos haluatte kahvia, niin siellä kahvia keitellä molemmilla puolilla, pihlailla sekä lehmusella. Mä puhun enemmän niistä pihlaista, joka on muistisairausosasto. Eli niin siellä on hyvin hoitoa vaativia, erittäin rankkoja sairauspäivityksiä monella. Mutta niin kaikki he kaipaa sitä läsnäoloa ja silitystä. Nyt ottakaa uudestaan kiinni siitä teidän todistelun äsken. Ja sitten niin, nyt silittäkää toista. Silittäkää niin ihan näin. Silitätte. Ja vaihtakaa kättä. Vaihtakaa kättä. Ja sitten, nyt ette välitä, oletteko tuttuja vai tuntemattomia. Nyt otatte kunnon halauksen. Tämmöinen halaus. Sitten voitte halata lopuksi itteenne. Halauksella on voimaa. Sitten oli just jossain lehdessä. Ja halaus on niin hyvää lääkettä jokaiselle pahaan oloon, suruissa iloissa. Se antaa voimaa. Ja siinä tulee just se kosketus. Mutta jos ei ole läsnä siinä, sä et kosketa sitä ihmistä, sä et ole läsnä siinä, että sä todella niin katsot noita tauluja, toi on aika makea, onko toi akvarelli vai mikä, ja tuo öljyläinen, kiva paikka. Niin te olette ihan muualla kuin siinä tilanteessa. Silloin on ihan turha puhua, että te olette läsnä oleva siinä, että läsnä oleva rikkaus, silloin se ei ole sitä. Se on tavoite on se, että jokainen, joka tulee vapaaehtoistyöntekijäksi, saa itse siitä kohtaamisesta jotain, mutta totta kai tämä, kenellä te menette. Ja sitten kun siitä tulee tapa, esimerkiksi te itse sovitte, jos te haluatte siellä käydä kerran viikossa, voi olla, että tämä Maija Mummeli haluaa, että te tulette sinne, te teette silloin kaupat Maija tai Matti tai Yrjö tai Veli,
tai Iivari, haluatte tulla joka päivä, mutta silloin mennään vähän jo liian pitkälle, hän kiintyy tehdä näin. Ja varmasti on ihan oikeinkin, että kiintyy, mutta sitten voidaan henkilökunnan kanssa sopia lisää. Ja kuten huomaatte, niin tässä on vain taivasvaje. Ja jos rouvat, miehet, pojat, te olette leipomistaulut-taitoisia, mikä estää teitä kysyä henkilökunnalta? Onko piparitaito, me voitaisiin tehdä tänään niin kuin perjantain pullokahvit tai piparit joulukin lähestyy? Huomaatte, kuinka helppoa tämä on? Ei tämä vaikeaa. Jos jokaisen asian ajattelee, että aasta ööhön, siinä on valtava määrä aastosia. No niin on varmasti, mutta yritä ajatella vähän helpommin. Tässä on vain ihmisen kohtaamisesta. Meille suomalaisille on jopa hei tai naapurin hei sanominen. Se on hirveän vaikeaa. Kuinka moni on tervehtinyt viime aikana naapurin? Hyvä. Se on hyvä. Täällä on semmoinen joukko ihmisiä, jotka osaa tervehtiä. Kuskitkaan ei ole tänäkään osaa suomea, että sinä menet bussiin ja hellureisiin ja mennään taas seulaan, mutta jonnekin muualle. Mutta niin kuin tämä vapaaehtoistyöntekijänä Aurora-kodissa, siellä on tilaus. Siellä on tilaus. Saanko kertoa, että miten tietämättä niin olen ollut vapaaehtoistyöntekijä Aurora-kodin osasto 3, kun kävin miestäni syöttämässä vuoden, mutta joka päivä ja juttelin niiden muutamien, jotka aina istui samat asukkaat saman pöydän ympärillä. Ja vaan jotakin kerron, mitä tein ja mistä tulin. Niin sitten nyt kun Milheni kuoli viime viikolla, niin ne sanoi, että me emme halua menettää sinua. Niin siellä on mulla nyt sen takia tulin tänne seminaariin, koska koen, että se minulla on nyt siellä vapaaehtoistyön paikka. Ja se tietämättäni olin tämmöinen vapaaehtoistyöntekijä. Heille kun kerron aina jotakin, mitä mä oon tehnyt, nyt olin marjassa, vein heille joskus pikkuleipiä niin kuin terveisiksi, niin se oli heille niin suuremmoinen asia, että todella aiot sitten jatkaa niin kuin oikein. Joo, oikein hyvä. Ja jatka samaa rataa. Varmasti piparit maistuu. Mutta niin kuin puhuttu, niin Aurora-koti sijaitsee Aurora-koti 6. Onko kenellekään tuttu paikka? Eli järven perässä. Ja siellä on historia on todella hieno. Aurora Karamsinista löytyy paljon historiaa. Aurora Karamsin on itse diakonissalaitoksen perustaja. Eli hyvin arvokkaasta naisesta on kysymys, joka on sitten tehnyt paljon laupeuden työtä ja saanut Aurora Karamsin reiskenä puiston myös kukoistamaan. Ja näiden vapaaehtoisihmisillä on sitten poikia, tyttöjä, iäkkäämpiä naisia tai miehiä, niin mikä estää ottamasta pyörätuolin, geriatrisen tuolin lehmuksesta. Mä puhun nyt sitä uuden talon asukkaista. Siellä yläkerrassa siinä on 2 kerrosta, siis Aurora-koti 6, auki 6 sanotaan. Niin geriatrisia tuoleja, niitä on ulkoilua varten, isopyöräiset, menevät jopa Sohjossa kokemusta on. Omainen odotti siellä ja mentiin Sohjossa, kun täältä tullaan. Ja kaveri mietti aina, että onkohan kaulapuuti oikein laitettu. Jotkut omaiset huolehtii sitten paljon siitä pukeutumisesta. Mutta jos niin on kunnon vaatteet, niin silloin vaan mennään ulos. Ja tässä on semmoinen juttu, että jos jokainen lupaisi täällä, että tekee lupauksen, menee ainakin ennen joulua yhden asukkaan luona käydä, niin se olisi jo paljon. Saisi itsestään sen. Menisi kertomaan jotain mukavaa. Joulutervehdyksen teisi. Niin jokaisessa paikassa, kun tämmöisiä luentoja ja seminaareja pidettäisiin, niin silloin voisi sanoa, että tässä maassa tapahtuu positiivista asioita. Se on niistä asenteista kiinni. Aikaa on. Ja mä vielä luen viimeksi yhden runon, minkä mä eilen kirjoitin. Mä söin hyviä hampurilaisia. Siellä on Hesburgerissa. Ja myös kahvilat on nyt Hesburgerit. Ne voivat olla suuria juttuja meidän näille ihmisille, joita viette vaikka pikkupusseille, hylätakselle, kahviloihin, Tempeleen kahvituvalle ja muualle. Kuunneltaas kaikki. Olen lähelläni mun, olen vain. Jokainen hetki on minulle kullan kallis. Kun sanot tykkään sinusta, tiedän, että ymmärrät minua. Pidä kädestäni kiinni, kun en itse jaksa. Kättäsi pitää kädessäni. Ole lähelläni mun, se on niin ihana. Kiitos sinulle.